Mä painan niitä sovelluksia. Neljäkymmentä Vilho Grefors. Koskinen 140. Hylät. Ei vittu edes yllättää enää. Niin, nyt se lähtee. Mulla oli itseasiassa 30. No, nyt on vielä kädet tuossa. Joo. Sitten ylätin saman käsi yläosat. Niin, joo, sen sulla oli tulossa sitä suoraan jalkaan. 140, Kari Savola. Perse, kun ei saa. Paananen. Tosi vaikka. Tässä uskaltaa varmaan vähän enemmän. Se alkaa pyöriä, niin kuin se on jänni. Kovat raudat, 140. Helposti menee. Niin menee. Veikkaa 50. Alas. 140 on kova rauta. 145. Sami Paananen 4-5. 6-2 on vedetty niin kuin noista renkaista. Normikiekosta on vedetty enemmän, niin siihen pyörii vähän. Sitten noista syvemmältä pyörii vähän. Huippuromut 104-5. Sami Paananen järjestelmä. Ja alas. Se oli just nappirauta. Siis sietät siihen. Se on tästä. Joo, verran. Järvet on kolmas vahva, kiitos vahva. Niin se on. Nehän ovat kovaa. Nyt ei kannata.